Mä olin ihan pyörtymispisteessä, kun mä saavuin perille. Kaikki se hälinä vyöri mun päälle kuin rahtijuna. Se liikenteen melu, jatkuvat tööttäily ja moottorin pärinä on ihan yhtä kakofoniaa korvissa. Aina kun mä menen ulos, niin mun paita liimaantuu mun selkään kiinni ihan saman tien. Lisäksi mun pakaroiden väli on ihan märkänä ja mä en aina siis ihan varma, että johtuuko se vaan hikoilusta vai että onko mä jo ehtinyt saada jonkun turistiripulin. Se on tosi inhottavaa. Lisäksi siellä on kaiken maailman kaupustelijoita ja kerjäläisiä koko ajan hihas kiinni. Enkä mä tarkoita sillä niinku mitään pahaa, mutta et se on vaan ahdistavaa. Siinä tulee semmonen ylikuormitus aivoille, että tunne on vähän sama kuin olisi tokka hulluilla päivillä väentungoksessa, mutta potenssiin 10. Pakko ottaa tosi iisisti heti alkuun. Mut sitten, hyvin nukuttu yön jälkeen se tottuu. Ihminenhän on ihan ilmiömäinen sopeutuja. Se mikä eilen vielä ahdisti on nyt tosi kiinnostavaa. Mulla on tosi utelias olo ja mä haluan tarkkailla kaikkea. Mulle tulee aina olo, että mä oon joku vähän semmonen autistisen tarkka television salapoliisihahmo. Tyyli Benedict Cumberbatch siitä Sherlock-sarjasta. Yksi mun lemppariharrastuksista onkin tarkkailla pieniä yksityiskohtia ja tehdä niistä päätelmiä. Yksi semmonen oli, kun mä huomasin, että tosi monella miehellä täällä on pitkä lompakko. Siis onhan niitä kai Suomessakin, mutta täällä niitä jotenkin erityisen paljon. Sitten mun päähän iski yksi selitys. Monet miehet täällä nimittäin pukeutuu longiin, mikä on sellainen kietaisuhame. Siinä ei ole mitään taskuja, mutta esimerkiksi pitkän lompakon saa näppärästi sujautettua sen vyötärön väliin. Mun hypoteesia tukee toinenkin seikka. Burmassa nimittäin käytetään paikallisen valuutan lisäksi USA-dollareita. Mutta niiden seteleiden pitää kuitenkin olla täydellisen priimassa kunnossa tai muuten niitä ei oteta vastaan. Ja missä muualla ne pysyiskään parempina kuin setelin mittaisessa pitkässä lompakossa. That's a problem. Ne mieleen tulevat ajatukset voi olla tommosia ihan arkisia ja typeriä lompakkopäätelmiä, mutta usein ne on paljon syvällisempiä. Kun mä istuin yhdessä kahvilastossa eilen, niin mä ajattelin, että onpa mukavaa, että on aikaa ajatella. Musta tuntuu, että Suomessa ei jotenkaan ole aikaa ajatella niin paljon. Mä otan jopa jossain liikennevalossa seistessä mun puhelimen esille ja alan selaa tai Facebook-feedia. Eikä siellä edes ole mitään järkevää. Se on mun mielestä vähän sellainen ahdistava riippuvuus ja automaatio, mikä pitää ajatukset ruodussa. Siitä harvemmin antaa itselle aikaa semmoiseen joutilaisuuteen ja ajatusten vapaaseen vaelteluun. Ja sen takia mä yritänkin välttää Facebookissa olevista matkalla, koska mä haluan mun ajattelun olevan rajoittamattomampaa. Onlineissa olla ylipäänsä pilaa immersiokokemuksen. Mä tarkoitan immersiolla sitä, että mä haluan antautua matkalla oloon niin perusteellisesti kuin mä voin. Jos antautuu uudelle tilanteelle ja ympäristölle, niin silloin niitä uusia ajatuksiakin tulee mieleen paljon enemmän. Toinen asia, mikä vaikuttaa mulla siihen immersion kokemukseen, on se, että matkustaako yksin vai seurassa. Mun mielestä seurassa on kyllä ihan hauskaa, mutta ainakin mun on silloin vaikeampi uppoutua ympäristöön ja mun omiin ajatuksiin. Muiden seurassa ei ole tarvetta ajatella niin itsenäisesti. Nämä offlineen siirtyminen ja yksinä oleminen ei aina ole mitään helppoja asioita. Mutta matkustamiseen mun mielestä kuuluukin se, että aktiivisesti yrittää vähän koetella omaa mukavuusaluetta. Mä tapasin mun guesthousella erään maailmanympärysmatkaa tekevän saksalaisen. Your lens is dirty. Me puhuttiin näistä asioista. Why do you want to travel in the first place? Pardon? Why do you want to travel? Yeah. Travel frees your mind. Me keskusteltiin siitä, kuinka nykymaailma on niin sosiaalista, että välillä yksin oleminen on ihan terveellinen kokemus. Kun on yksin, ei tarvii vastata kenenkään tutun odotuksia. Silloin voi helpommin kohdata oman itsensä. Itsensä löytäminen matkalta on klisee, mutta siinä on järkeä, koska yksin ihminen kokee hyvin erilaisen tunnekirjon kuin muiden ympäröimänä. Kuten se saksalainen sanoi, maata voi vaihtaa, mutta itseään ei.